Riikka Järvelä, Finland. Number 26, Anni, Korte, Finland. Vuoro 27, Janette, Ketola, Finland. Vuoro 29, Enni, Tervola, Finland. Numerolla 30, number 30, Alicia, Hakojärvi, Finland. Numerolla 31, Juulia, Tiinanen, Finland.
Hey, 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 I just wanna see you on my new
Se oli kova nimittäin.
pisteet olivat täysin samat. 7. Mutta korreilla tuomarin pisteet ratkaisivat tässä kisassa. Kakkoset tänään sijoittui. Niin paljon